Nyt jos ollaan vielä osattu olla kännykkä päällä, niin kiinni, koska jos joku soi täällä näin, niin se hakataan. Viinaa saa ja juoda ja se on ihan suositeltavaa, mutta tyhjät pullot kerätään, me ei haluta mitään turhaa yletä enää tälle. Eikö kaudella penkeä? Leppa kestää 80 minuuttia, että jos tulee tosi hätä, niin saa ihan rauhassa mennä kuutalle. Sitä pidättekään. Ihan normaali. Miten on normaali? Hauska joukkoa ihan. Ei vielä semmoista, että niin, tässä oli aika paljon meillä enemmän porukkaa tekemässä tätä leppaa kuin mitään ennen. Että kiitoksia kaikille ja ensinnäkin ainakin tuolle Kiurun Antille, missä hän nyt teki täällä. Kiurun Antille! Tästä jälkituotannosta, niin mä haluaisin kiittää ainakin Villeen henkilökohtaisesti. Leppan jälkeen oli Jaakko Bileet Club Rubensissa 6-9 suljetulla ovilla. Me jaetaan pääsylippuja. Miten sille pääsee sisään? Leppan jälkeen. Ottakaa kaikki niin joo. Tulkaa sinne ryhmään. Ja se vielä, että me toivottaisiin, että kaikki kirjoittaisi sitten, jotka on täällä ollut, niin tuossa on tommonen vihko, niin kirjoittakaa nimenne ja vaikka joku pieni läppä siihen perään ja silleen. Ja tää tilaisuushan on siis ilmainen, mutta jos teitä nyt te koette tämän elokuvan sen arvoiseksi, että siitä voi jotain maksaa, niin heittäkää tonne kippoon, siellä on semmonen kolehti kippo. Mutta tyhjiä pulloja sinne ei laita. Kiitoksia kaikille, kun tulit. Noin. Hyvä. Hyvä. No hyvä, hyvä. Ei yhtään mulle sanoi ihan suoraan, mitä mieltä sä oot niistä. Jaa, no sitten. Nehän on homoja kai. No niin, tulihan se sieltä. No niinhän mäkin on. Mutta hyvät musiikit, varsinkin lopputekstimusiikki oli todella osuva ja mielestä. Sulle ei mitään osuutta asiaa. No rumpuja mä sanon, mutta erittäin hyvä biisi oli. Valinta oli.